Aika korkealla tuo. Mä luulen, että tää taitaa olla jopa semmonen kone, että Rebelwerksikin sanoisi, että tuommoinen pitää olla. Aika paljon taittuu! Sehän ei auta varmaanko testata. Siitä on kauan viimeksi on lähdnyt traktorille. Mutta nyt tuli haettua traktoria, mä lähdin aamusta 7. En ole aivan 7 tässä siirtämässä. Niin tässä on kuule maasiirtohommia meillä. Elikkä muutetaan meidän pihaa sillä, että me päästään se puolikas kääntyyn tässä, niin laajennetaan vähän tuota tietä tuosta. Se tosiaan tehdään tähän, niin pitää siirtää tätä vanhaa multaa pois. Elikkä pitää Savimaalle ottaa se sajasoraa siihen. Koko moduulen karkokärry perässä. Sieltä sai lainaakin itse asiassa. On traktori ja kärry, joo. Laatuvehkeet. Ei mitään, semmoista hommaa ja nyt ajellaan traktoria ees sun taas sun tässä ja katsotaan minkälainen siihen päivän mittaan lähtee edistymään tosta pellosta. Niin ne vaan hommat etenee. Täällä alkaa ole he. Tosiaan 1 päivä meni väliinsä. Tää ollaan niin seuraavalla päivällä, niin siihen se tulee. Elikkä otetaan tuosta sen verran maata pois, että se tulee Savimaalle. Ja nyt kun se on Savimaalla, niin mun pitää hommata kangas siihen ja sitten sen jälkeen niin laitetaan siihen ensin isompaa soraa ja sitten vähän pienempää. Menee aika paljon sitä soraa, koska tää on iso alue ja näyttää olevan, että sitä osasta paikkaa varmaan puoliska metriä lähtenyt, niin tulee aikamoinen kyllä täyttö tähän, mutta tulee tosi iso alue sitten sen jälkeen. Paljon on pitänyt kuskata multaa ees sun taas, mutta sellaista se on. Maaonnellisuus. Tääkin on yksi semmonen asia, minkä moni kyllä muisti kommenteissa ottaa huomioon, että kun ethän sä mahuu sillä tekee siellä ja täällä ja kaikki on niin vaikea. Mutta nyt mahtuu. Tekee semmosen pihan tuohon tai kääntöpaikan tuohon alas, mikä voi säilyttää sitä. Ja kääntää sen myös siinä. Siinä on keulalle vähän paikkaa, että pääsee pyörähyttää sitä. Ja tulee hyvä säilytyspaikka. Onneksi meillä oli tässä mahdollisuus, niin pystyttiin ajahan tuo maa, mikä oli, niin tähän mulle. Ja sitten maisemoja se lopuksi tuohon, niin saa se sitten yhdistettyä tuohon nurmikkoon. Eli säästettiin siinä. No joo, niin säästettiin periaatteessa siinä, että me ei tarvinnut kuskata niinku ulospäin tuota täytemaata. Eli pystyttiin jättää se tähän meidän pihalle ja sitten maisemoja sillä tämä tosiaan niin tulee ihan jees. Mutta ei mitään, nyt ruokatauko ja sitten jatkuu. Kohta siinä on sorakenttä. Se on maasiirtopalvelut Keskikorpi Motorsport, hyvää päivää. Lapio säilöhö ja näin. Mitä ollaan saatu tehtyä? Vähän flunssaa saatiin melkein aikaiseksi siinä, että eilen joutui siinä vesisateessa sitten vähän lätkäähän. Ja tosiaan selitetään vielä kerran, että miksi ja mikä juttu tämä on. Elikkä nyt kun meille tulee se puoliperävaunu ja sitten meillä on rekkaveturi, ei ole siis vielä sitä, mutta ollaan hommaamassa semmoista jossakin vaiheessa, niin mehän kerran ollaan käännetty tuolla meidän pihalla asfaltilla sitä. Ja siinähän tuli semmonen ongelma, että se syö tuota asfalttia, eli kärry painaa kuitenkin jonkun verran, jos sä puolikkaan käännät tosi pienessä tilassa, niin sen jälkeen se rupeaa syömään sitä asfalttia. Eli se kauhoo sitten niin tavaraa pois ja se asfaltti menisi pilalle. No, miten mä sitten pääsisin tuonne pihalle, jos en mä kävisi aina kääntyyn tuolla? Mä joutuisin pakittaan tämän koko tien, mikä tulee tuolta. Ja sehän ei onnistu, ainakaan multa. No ei mulla kyllä korttiakaan vielä millä pakittaa. Niin ollaan päätetty semmoisen, että tehdään tähän kääntöpaikka. Eli tuosta otettiin ensin maata pois. Ja siitä otettiin noin 30 senttiä, jonka jälkeen tuli savipohja. Sen jälkeen siihen levitettiin suodatinkangas. Ja suodatinkankaan päälle niin laitettiin 5-vitoinen murske. Sitten tästä se maa, mikä oli se ylimääräinen, niin se maisemoitiin tuonne mäkeen. Eli jossain vaiheessa sitten pystyy tuon tekemään, niin vähän laajentaa robottileikkurin työmaata ja nuot fiksaa tuolta, niin saa tämän koko alueen, niin tulee komian näköinen semmonen nurtsi sitten siihen, niin tulee hyvän näköinen. Ehkä joutuu vähän lisäähän noita pollarivaloja, mitä tuolla on, kun tulee niin pitkä tuosta tiestä. Mutta siinä se on. Neliöitä on paljon. Niin kuin näkyy, vito on tossa. Ja sitten tähän, no tuota mä en ole vielä lätkenyt kertaakaan, mutta siinä on keulalle sitten sillä, että pystyy vähän tämmöisellä pussipysäkillä käyttämään keulaa. Ja
Sitten pyörähyttää ympäri ja me pystytään säilyttämään sitten tässä tien vieressä sitä meidän yhdistelmää. Ja tämähän on laitettu tähän, se on ajettu kaivinkoneella moneen kertaan läpi. Sitä rällättiin ees sun taassuu siinä tuommoisella Volvolla. Sen verran katsoin, että siinä oli Novatronin mittalaitteet. Onkohan rannikkokoneen varustelu asentanut? Lähtisin veikkaa, että on. Mut joo, niin mä oon ajanut tuota lätkällä. Mä oon varmaan 4 kertaa ajanut tää ees sun taassu ja nyt on vielä tulossa tuolta näin päin. Ja nyt mä yritän sitä sillä suoristella sitten, niin saa siitä hyvää, mutta tää on niinku semmonenkin juttu tässä, että me tehdään tää syksyllä sen takia, että talven aikana se pääsee vielä painuun pikkusen ja sitten jos me halutaan, niin laitetaan siihen vielä hienompi murske sitten päälle, että tähän keväälle ei, tähän syksylle ei ruveta laittaa sitä sen takia, että sitten se kuitenkin vähän routisi ja sitten kun tähän tulee joku auromies tai mä itse natikalla, niin mä pusken sitten sen hienon murskeen pois tästä, mutta nyt koitetaan situa se tuolla lätkällä sitä tuohon kiinni ja sekö saadaan tehtyä, niin meillä on sitten tässä kääntöpaikka valaaminen. Samalla pikkusen levennettiin tuolta noista paikkaa, niin pääsee helpommin kääntyyn pihalle, eli ojan päälle tehtiin vähän se sitten soraa ja matskua, niin saatiin leviämmäksi sitä tietä, mutta mä pistän mikähän toi Wacker Nyssonin käyntiin ja rupian läpyttähän tuot. Pistän kuulokkeet korviin. Joten lätkäys hommiin. Printtipiste. Aloitetaan tämä päivä sillä, että käydään viemään kiitostaulu. Ja sitten täällä on niillä uusi semmonen niinkö työvaate kautta niinkö vaate, koska printtipistehän tekee tosi paljon justiin painotuksia ja kaikkia näitä. Ja meillekin tehnyt teipit, kaikki mahdolliset tekee, kiitoskortit, kaikki tämmöset. Niin niillä on uuden tilan avaajaiset, niin riisipuurollehan tässä piti lähteä ja katsoa samalla, että minkä näköiset tilat pojat on tänne Ylivieskaan saanut. Niillä on 2 toimipistettä, toinen on etelässä ja toinen on täällä. Niin käydäänpä katsoa, että mitä tällä näkyy. Eli yritysvaatteet teippaukset mainosrotussa. Kyllä täytyy sanoa, että on printtipisteellä hienot systeemit nyt. Ja niin kuin näkyy, niin jos yrityspuolelle on teillä tarvetta kamppeelle tai aivan sama vaikka se olisi tämmönen meidän tyylinen riftinki-tiimi tai mikä vaan, niin kannattaa kysyä kyllä printtipisteeltä tarjousta. Niillä on hyvä valikoima ja sillä lailla, että saa varmasti ja järkevää hintaa, niin ei muuta kuin sinne yhteyttä, jos on tarve. Me lähdetään nyt seuraavan asian pariin. No niin, tiedättekö te sen tunteen, kun te olette lähdössä reissuun, sitten te menette teidän punaiseen Mercedekseen ja te laitatte sen avaisen käyntiin näin. Ja siellä taulussa on tämmösiä valoja. Currently unavailable. See owner's manual. No owner's manual sanoo, että sulla ei toimi ABS eikä luistoesto eikä ovi ole auki, se on tuo yksi valo. Mutta onneksi meillä on Karly. Eli siinä vaiheessa, kun teillä on kiire lähtö ja haluatte saada tietoa ja nollattua viat, mitä teillä on siellä. Toivottavasti ne on semmosia vikoja, mitä pystyy nollaan. Tää on tosi edullinen, pystytään hommaamaan tämän. Ja mikä parasta, tämä on nyt tarjouksia meidän koodilla Motorsport ja sillä saa tosiaan 15 pinnan alennusta. Eli nyt, jos te haluatte tämmöisen helposti, millä on nopea lukija vikakoodit, niin kannattaa tilata. Tässähän on tosiaan se lisäosa maksu, eli jos haluaa saada kaikki mahdolliset hyödyt käyttöön, eli jos sulla on vaikka joku UMP Maria, haluat siihen saada vaihtua, että siinä lukee M-logo siinä koetaulussa, niin se on sitten kuukausimaksulla reilusti isompi maksu siitä. Mutta tällä peruspalikalla pystyy silti tietyt vikakoodit pystytään nollaahan. Mullahan on Mersu semmonen paketti, että mä pystyn tähän tekemään kaikki koodaukset. Mutta nyt, ennen kuin mä lähden reissuun, niin katsotaan koodit ja nollataan ne, jos pystytään. No niin, ja nyt kun niitä vikakoodeja luetaan, niin mähän nyt luin vikakoodit tässä. Ja eli sä pääsit suoraan, kun sä ensin autoon kiinni, niin diagnostiikkipuoli. Ja se mikä meillä oli tässä, niin vasen apsi anturi ja se valitti. Sai koodattua pois, nyt ei syttynyt enää päälle se. No, sitten mitä tässä on näitä muita juttuja, niin on tosiaan tämmönen live-data. Eli sä löydät sen täältä, kun sä oot ensin yhdistänyt autoon, niin sä pääset esimerkiksi täältä ja otat enkinen live-data. Meet tänne sisälle. Täältä näkyy tällä hetkellä kaikkia tietoja, esimerkiksi kierrosluvut on täällä. Paljonko meillä on enkinen oil-lämpötila ja kaikkia muita tietoja löytyy täältä. Mutta tosiaan, jos haluatte tämmöisen nopeasti käytettävän vikakoodin lukulaitteen, niin Karly ja meidän koodilla Motorsport alennusta 15 pinnaa, joten olkaa hyvä. Nyt mä lähden reissuun. Täällähän on sillä lailla käynyt, että siellä on toinen kylki on pois. Juha on se ottanut sieltä irti ja se on hakattu sitten, tässä ylhäällä oli semmonen alumiinilista, niin se on hakattu pois siitä.
Mä tulin äsken ja hakkasin tuon toiseen osaan sitten listasta irti kokonaan. Ja se millä tavalla tämä nyt lähtee irti tää on tosiaan vähän tää katto kapeampi. Eli se tulee tähän seinän päälle, mutta seinähän on tosi leviä. Niin se on niinku puoleen väliin tossa päällä. Ja se nostaa siihen päälle, niin nyt, että tuo lähtee irti, niin meidän ei tarvitse mitään muuta kuin tätä sisältä ottaa tuo alumiininen lista tuolta pois. Ja sitten kun se on irti, niin tämä saa tiputettua tuohon tyyliin irti. Ja nekö se ajaa sieltä pois, niin sitten tämä rupeaa olemaan sitä vaille, että kaikki putsataan, pistetään liimat väliin ja nostetaan katto päälle. Sitten mä joudun teettämään tuohon se alumiinilistoja, mikä tulee tähän laitaan sillä, että se tulee, kun tietenkin on joutunut vähän sillä karskisti ottaa näitä pois. Niin sillä, että se tulee tähän katon päälle reilusti ja tuo saa putsattua hyvin tuon katosta tuosta. Ja sitten se tulee myös sitten tähän laidan päälle, tai siis tuon laidan päälle. KK-moduulen kiilat oli kyllä lyömättömät tässä. Se on siinä. Hakattiin se irti tuolta, niin sehän irtos sitten. Rahti on raakaa, vaikka mä en oo täällä kauaa tehnyt. Nyt se olisi semmonen tötterö, jota pitäisi vähän fiksata kautta putsata ja sitten se saa ruveta lyömään nostaa katolla. Kärrytyömaalla takaisin. Suojella sitten ottaa pois päästä, ne on aina päässä. Aika lasikuitunen on tällä hetkellä, eli vähän puhaltaa, mutta selitetään taas pikkusen muutama juttu tästä kärrystä. Eli meillähän on tosiaan tää rengastus on tällä hetkellä tämmönen. Eli se on tuon kokoinen ja me halutaan saada tätä kärryä jonkun verran matalemmaksi. Niin me tullaan laittaa sinne tuommoinen rengas alle. Eli 205-657,5. Niin meillä laskee tämä auto jonkin verran tai kärry jonkin verran. Ja sitten päästään siihen, mitä kaikkia nyt huolettaa niin paljon, että pitää olla megaveturi. No mekin mietittiin, että pitääkö olla megaveturi. Megaveturi on semmonen, että se on matalemmalla rungolla ja sillä saa matalemmalle tää vetopöydän. Mutta tässähän on tää pokka. Niin tää on, vaikka me laitetaan tuonne pienempi rengas ja lasketaan sitten alustaa alaspäin perusasetusta, niin siltikin niin meillä riittää ihan hyvin tuonne. Eli meillä on normiveturin korkeus sitten sen jälkeen silti tälle vetopöydälle tässä. Eli ei tarvita megaveturia ollenkaan. Täällä on tosiaan hiottu, putsattu kaikkia. Niin nyt ollaan siinä pisteessä, että alkaa olemaan liimat pois joka paikasta. Ja katto on melko lailla nostua vaille valmis. Eli putsataan vähän täältä just nuot liimajutut ja näet, niin saadaan tuoreet liimat sinne väliin. Ja sitten nostetaan sen jälkeen paikalle tänne. Onko pojat valmista? Vieläkö tässä jonkun laitteen, millä nostaa, kun käsi ei jaksa? Eikä? Ei ole päällä, niin ei pysty nostamaan. Jos mä ajoin Red Bullin, niin jaksanko mä sitten nostaa sen? Kokeilla. Okei, ei se ehkä tällä Red Bullilla, vaikka se hyvä onkin, niin nouse. Siellä on kurottaja. Käytetään sitä tässä apuna. Ja ei kai siinä. Seuraavana olisi nostoaika, eli nostetaan katto ylös. Ei nostaa, me otetaan se välitasan ensin pois. Liimainen irrotus. Toisella puolella on jo nostettu tuonne. Ja jos näyttää, että ei ole työturvallisuutta, niin se on kuitenkin kiinni tuolla liivessä. Mutta nyt lähtee nousee. Eli on tosi lujas nämä kaikki liimat. Nostetaan. Ei muuta kuin vaan nyt vauhilla tuut sieltä joskus pois ennen kuin se tipahtaa jo sun päälle. Joo, nyt tassut pois ja perut alas. Ihan vähän aikaa ehtii niitä nappeja, tassut. Ei oo vielä oikea nappia löyty. No niin, perut. Ai jännittää, ettekö mä ymmärrä. Mä valittu sit lauat tuonne väliin, ettei ne pääse nuo liinat pyörähtää toisiaan vastaan. Nehän menee vielä kato yhteen, niin sitten se on se painopiste, missä sattuu. Jos mä olisin nuo lautaviritykset vähän, niin mä en ois kato edes nostaa. Siis mä laitoin ne, ettei ne meillä ole liinat yhteen. Nehän se on pyörähtänyt muuten. No joo, näyttää. Sitten se pyörähtää kohta. Ei, mutta se on siinä. Vähän meinaa punaista huutaa, että aika painavaa on tuo, mutta se on irti sieltä. Nyt nätisti piiää se tuonne nurkalle vaan, niin sitten saadaan keskittyä seuraavaan hommaan, joka on katon nosto paikalle. Miten se Paavo oli? Näyttikö se siltä, että tuo meidän homma oli vähän sen näköistä, että ei siitä tule mitään, niin sä kävit hakemassa vähän tämmösen häävimmän nosturin? Ei sitä tiedä, tuleeko sitä tällä kävellä.
Kyllä mä luulen, että siitä tulee vähän enemmän, mutta sä tosiaan tulit käymään kahtoa, että kun täällä pojat yrittää touhuta. Niin, mä näin, että sä ajaa kurottajalla, niin tuo on jo vaarallista. Niin, mä oon samaa mieltä. Eli tosiaan Ala-Suvanto Kalajoelta, niin sehän näki, kun mä olin tuolla värkkäämässä. Ja sitten kun me oltiin suunniteltu, että se tehdään samalla lailla, kun se oltiin tehty aikaisemmin, eli nostaa rukilla ja tuolla kurottajalla. Mutta onneksi Paavo lupautui sitten, että se tulee nostaa sen, niin ei tarvi sitten pelleillä niin paljon. Kato Juha, tuommoinen on se oikea, millä se pitäisi niin nostaa. Joo, kyllä. Tämä helpottaa nyt tätä hommaa. Kyllä. Mä saatoin kyllä kysyä sulta silloin, että voisitko sä soittaa Paavolle, että tulee nostaa tuon katon, mutta sä et keren. Nyt kun mä olin itse täällä sitten, niin tuli yllättäen semmonen tunne, että ehkä pitäisi soittaa ammattilaiselle, niin se vähän helpottaa. Joskus sitä vaan miettii sitä, että miksi kaikki pitää tehdä itse, mutta nyt tosiaan saatiin oikea laite, mikä on tämmöiseen tarkoitettu. Eiköhän se siitä nouse paikalle. Paavo taitaa näitä hommia tehdä ihan töikseen kautta muita kuljetuksia. Tai siis joo, tekee työkseen, mitä mä selitän. Mutta katsotaan miten se lähtee nousemaan. Nyt pitäisi olla kuitenkin ammattimies ratissa. Miikka, mitä sä teet? Mä oon liimaasa. Sä oot liimaamassa. Älä tipu sitten sieltä. Elikkä nyt seuraava homma on se, että kun se ruvetaan nostaa paikalle, niin vedetään liimasaumat tuonne ylös. Kalle Siironen täällä sitten laittaa noita paikalle, tekee omia rakennusmiehen hommia. Onnistuuko? No kait. Kyllä kait. Aika hyvin tällä, että kun pari kaiffaria on tässä tekemässä, niin se rupeaa niin tapahtuukin tää homma. Mähän on melkein oikeastaan vaan eesä täällä. Olen pahoillani tästä, että heiluu ja on pimeää, mutta se on nyt semmoista, kun pihalla joudutaan tekemään. Toivottavasti jossain vaiheessa löydetään joku paikka, missä pystytään sitten ruveta tekemään oikeasti. Mistä tietää, että ammattilainen nostaa tuommoisia puomeja. Se ei käske siirtää mersua pois eestä, vaikka se on kuin lähellä. Mikä nyt meidän nostaa, sulla on siellä semmoset. No eihän sinulla meidän liinoilla suostunut edes nostaa. Nekin oli lainas. Ah. Ei meillä ollut niinkään hyviä itse. Se on alue X-Beams. Kiittää tää auto ei vähän. En mä sitä halua mihinkään siirtää, kun mä katson, kun ammattilainen nostaa, että vaikuttaako se sen nostoon, että pito ja kärry on ees. Aika korkealla tuo. Mä luulen, että tää taitaa olla jopa semmonen kone, että Rebelwerksikin sanoisi, että tuommoinen pitää olla. No näin. Onko sieltä toinen liina irti? Tästä irti. Niin. Ei se vaan seuraa. Sä käy niin yleisestikin mun valinnoissa aina, että kun sanotaan, että ota se toinen, niin sitten se on se väärä kuitenkin. Paiskataanko mistä päin yli? Seinää auto. Selvä. Juha kahtoo keskikohan. Juha mittaa nyt. Saadaan keskeltä nostaa, niin siinä ei käy semmoista, että se kääntyy toinen pää alas. Niin katsotaan, että miten se lähtee sitten nousee siitä. Tämä on hektistä hommaa. Niin. Nyt alkaa kohta näkee, että mitä rupeaa tapahtuu. Ei, se vielä säätää sitä. Joo, lähtee vähän notkahtaa. Saapa nähdä. Aika paljon taittuu! Joo. Mutta sehän ei auta varmaanko testata. Pitääkö näihin laittaa joku lankkuvahvikke, että ne ei painu tuonne väliin? En mä, se olisi laittanut sinne painunut liian. Pitääkö Se laittaa tommoset muoviset kulmasuojat. Niin joo, nehän olisi muuten hyvä. Tätä on näitä vielä. Vähän leviämmällä. Miikka! Joko on liimat laitettu? Ei ihan. Tuupia metri. Älä laita niin paljon! Siinä sen taas näkeekö ei omista liimoista tehdä, niin kyllä sitä menee näköjään sitten ja paljon. Haluanpa kertoa, että miten voi olla mahdollista, että tätä liimaa menee näin paljon. Juha sanoi, että reilusti. Nyt joku roti. Meillä on mennyt kohta 100 eurolla jo liimaa. Niin, mä en ole ennen näitä kärrykattoja liimaa. Eikö? Ei. En mäkään. Ensimmäinen kerta. Sulla on tämmöset suojaliivit päällä ja niin kaikki on ok. Haluatko sä tuubi? Haluan. Viljami, onko tuo oikea paikka säästää, mutta kun mä valitan pojille, että montako tuubia meni liimaan? Mä luulen, että tuossa ei kannata säästää. Tai no riippuu, haluaako Juha nukkua märäisen sängyssä? Siinä se nyt nousee. Kaikkien ihmettelemään, että miten te voitte sen nyt saada sinne ja aivan mahoton homma ja kaikki. Ja sehän on talavi mennyt, kun se on laitettu sinne. Okei, mä en jinksaa sitä vielä, eli en sano, että kaikki on mennyt hienosti ja hyvin. Katsotaan, miten se menee sinne, mutta nätisti se näyttää sinne menevän.
tosiaan pojat laittoi liiman tuonne väliin, niin se on nyt saa sitten laskea se siihen päälle. Vähän joudutaan laittaa tuonne semmosia fyllipalasia, että saa liinat irti sieltä. Mutta on se vähän eri nostaa tämmöisellä. Ei tarvitse värkätä tätä tuonne alapuolelle. Eli hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Se tulee melkein syhytä. Tää on tää Juha, kun se rupeaa tuolla ohjeistaa, niin siitä ei saa kyllä kukaan mitään silleen. Vähän vielä puoltaa, nyt katso, nyt puolta. Kohta se on samankorkuinen kuin tuo kärry. Joko se joku kohta multa ostaa. Nyt hinta laskee koko ajan. En oo vielä kerennyt katsastaa, että pitäisi katsastaa, mutta muuten se on fiksuttu hyvä tuntuu. Ai. Näyttää hyvältä, näyttää hyvältä. Kyllä tässä tulee semmonen hyvä viilinki, kun kahtelee. Tuo on kohta jumiisa ihan varmasti. Katto nostettiin paikalle, mutta meillä on semmonen pieni problem, että tämä seinä on vähän liian ulkona ja laitetaan nyt liinoja ja vedetään se tuolta laijasta kiinni siihen, niin me saadaan se sen jälkeen saada suoraan ja myös tässä laittamaan se. Tilanne on semmonen, että nyt hitsataan rosteria kiinni. Onneksi on kemppiläinen kyyisä, ACDC kone, niin nyt mä rupean hitsaan tuonne. No niin, kato, ACDC kemppi kuule lähtee tässä duuniin ja laitetaanpa saumaa siihen, rosteria vähän tuulee. Tämähän ei oo mikään optimi hitsaussää, mutta ei se mitään. Hei, täällä pitää tehdä sama lyönti. No niin, mene siihen. Mä teen tähän punaisen möykyn. Pikkusen pykältä. Paljonko se pykää? Ei kyllä vaikuta. No niin, siihen mun. Laitetaan kiinni. Kyllä nyt täytyy sanoa, että sen verran haastavaa ollut laittaa tuonne, että ilman Paavoa ei olisi kyllä tullut yhtään mitään tästä hommasta. Takapää mä hitsasin tuonne. Onneksi oli mulla koneen mukana. Mullahan on nykyään tämmönen herkku. Minarkki T223 ACDC-tikki. Pitää antaa myös siitä propsit, että mä hitsasin paksua rosteria äsken. Ja se oli 2,5 neliö kelaroikalla ja silti se pysyi päällä ja hitsasi tosi hyvin. Eli on laatukone. No niin, onnistuhan se? Joo. Ei ollut mikään. Kyllä. Kiitoksia, olit pelastava enkeli kyllä täällä. Että katto on paikallaan. Kaikilla on sormet ja pää tallessa, niin silloinhan me ollaan onnistuttu tässä. Ja tosiaan oli kyllä sen verran hankala tuonne, että se olisi kärry vedellyt sillä niin, että saatiin se suoraan, mutta nyt pojat vielä viimeistelee tuolla. Mutta kiitoksia Paavo. Harjakaisten aikaa seuraava. Hei, se on nyt paikallaan katto, eli se saatiin tehtyä maaliin. Kiitokset vielä, siinä oli Juha on tehnyt ja sitten oli Kalle ja Miikka oli vielä kaasina kaverina. Ja tietenkin Alaasuvannulle tuli nostaa niin. Ja Viljami kävi kahtoo ja sitten niitten kurottaja. Mutta se on siellä. Yes! Seuraavaa hommaa kohta.